Yo tengo una ilusión dentro, en mi corazón seco, que humedece de ti. Yo pienso que tu luz es mi ejemplo, que eres bello por dentro, ay, me derrito por ti. Y no quiero aceptar y lo voy a negar, pero es tan grande que me voy a explotar de ti. Estás clavado en mí y no te voy a querer y me echaré a correr negando cada sentimiento que me delate ante ti, aunque siento que voy a morir buscando una salida. Yo estoy tan perdida buscando una salida. Yo estoy tan perdida. Yo siento que dudas y consejos que me pueden salvar, pero me cuesta escuchar. Yo miro y me invaden suspiros que tienen ya tu nombre tatuado sin fin. Y no quiero aceptar y lo voy a negar, pero es tan grande que me voy a explotar de ti. Estás clavado en mí y no te voy a querer y me echaré a correr negando todo sentimiento que me delate ante ti, aunque siento que voy a morir. Buscando una salida, yo estoy tan perdida. Eli siinä oli Carla Morrison, Una Salida. Kyllä. Siinä oli, lähti käyntiin aika hiljas, aika hitaalla temmoa. Tää oli vähän kuin aamukahvi vapaa-päivänä, se, kun se kerma valuu kurkusta alas ja sit alkaa maassa tapahtuu. Jep. Aurinko hiljalleen nousee sieltä. Pieni krapula jomottaa päässä edellisten hyvien nousujen jälkeen. Mutta ei se mitään, sen takia pitää lähteä rennolla otteen liikkeelle. Jep. Hyvät nousut päivään. Joo, tää on muuten ihan kaikille kuulijoille tiedoksi ensimmäinen hyvät nousut, joka on täysin selvinpäin tehty. Että Päivä on keskiviikkoa, kello on 17.30. Ei hirveästi kaljaa naukkailla. Joo, ei nyt ei pysty tässä, mutta niin, mä ajattelin, että kun meillä ei ole tätä Bissen tuomaa tätä Drivea. niin tätä drivea, että me ajattelin katsoa tätä puheenaiheita tuolta uutisten maailmasta ja just puhuttiin tuosta Paavi Benedictus 16. Sen terveydentilasta on nyt tullut julki uusia tietoja ja Paavi kelasi erota. Se on aika... Mitä sä sanoit? 600 vuoteen ei kukaan eronnut. Tää jäbä nyt. Se päätti, että mä lähden. Nyt riitti sille. Mut mun on kyllä sanottava se, että kun tämän katolisen kirkon tietää, niin mä en ihan usko tätä, että tää nyt pelkän terveyden takia. Kohta Paavista saattaa tulla sellaisia paljastuksia, että ei olla ennen Paavista kuultu tällaisia juttuja. Niin joo, tosta samasta kirkosta kuultu kaiken näköistä. Sieltä on suljettuja kappelien ovien takaa on kajahdellut. Siellä on kuullut vähän melkein sellaista
vasikan huutoa muistuttavaa ääntä, kun papit on Niin. ilmassu itseään. Näin vois sanoa. Mut mä vähän veikkaan, että kohta shit hits the fan ja niinku se te saatte tietää, mitä Paavi on oikeesti miehiä. Saattaa hyvin olla. Ja toinen mikä on hämeen tässä Paavissa, tai nykyajassa ja tässä Paavissa on se, että tää on eikö se ollut ensimmäinen Paavi, joka twiittaa? Joo. Siis Ja. tervetuloa 2000-luvulle, Paavi twiittaa. Sillä on 1,5 miljoonaa seuraajaa. Mitäköhän Paavi seuraa? Mä kellosin, että siinä olisi varmaan joku vitu pyhä henki ja Jeesus, ketä Paavi seuraa. Rihanna. Nee, et En mä tiedä. Paavi käy lukee, mitä joku on Niin. twiitannut. Ehkä sekin kommentoi jotain uutisia, mikä siitä ottaa päähän tai jotain. Nee, Voi se olla. Mä en tiedä. Mut niin, seuraava biisi on tää on sun valitsema. BBO Lovers Carvings. Tää on mennään samanlaisessa fiiliksessä kuin Carla Morrison. Mut tää on, mä en muista minkä elokuvan lopputeksteistä katsottiin, niin löydetty biisi ja ihan ultimate chilli. Tässä on brittiläinen musiikkituottaja Stephen Wilkinson. Yksi jäbä tekee hyvää musaa. Kuunnelkaa. Hyvät nousut isolla profiililla.
Siinä oli BBO Lovers Carvings. Siinä oli ihan chilli meininki mun mielestä. Lähti vähän rennommalla askeleilla tähän jaksoon. Oli vähän tommoista erämiehen musaa toi noin. Erämiehen. Semmoista Into the Wild musaa. Vähän joo, mutta semmoista lepposa Into the Wild, ilman turhaa stressaamista. Niin. Urbaani Into the Wild, keittiönpöydän ääressä. Lukee Hesaria ja elää sitä villin miehen elämää. Joo. Sitten tulettiin lisää näitä uutisia Pohjois-Korean demokraattisessa kansantasavallassa siis, jos nyt tätä artikkelia lainatakseni, niin ne uhkaa, jos aletaan vielä vittuilee niille, niin kohta alkaa pommit paukkuu. No onhan Etelä-Korea totaalisella tuhoamisella. Tää on aika... Mä en sit tiedä, niillähän löytyy pommit siihen. Nehän oli just testannut jotain niitten pommia taas ja sitten oli pistetty uudet pakotteet niille. Jenkit tullut ja sanonut, että nyt loppuleikki pojilta, että olette niin pikkunen maa siellä, että lopettakaa huutaminen, mutta ei. Takapenkin poika huutaa vieläkin. Siellä se nyt uhkaa vierosta pulpettikaveria, että nyt lähtee. Joo. Vielä mä en tiedä kuka tossa tarkalleen, toi joku diplomaatti tuolla vähän uhannut, mutta sit tossa on kuitenkin kuva tosta Kim Jong-unista, tästä uudesta johtajasta. Mä en muista mikä lempinimi sillekin oli keksitty, varmaan joku suuri ja rakastettu. Sillä oli joku tommoinen. Joku liideri, mutta kuitenkin musta tuntuu, että se ei hirveän rakastettua, jos sitä kansa saisi vähän puhua mitä ne huvittaa, mutta toi kyllä näyttää oikeesti sellaiset, että että tällainenkin ruipula käsi kuin minä vois varmaan nyrkillä tappaa tämän jätkän. Että toi vaikka tosta on tehty joku kenraali, niin silti kyllä sen näkee, että ei toi nyt missään Intin porteilla ole koskaan käynyt. Että niin ihan kun ei se nyt ole mikään miehen mitta siis, mutta kuitenkin ei se näytä siltä, että se on mikään sotilas, vaikka se on kenraali. Niin. Aika hämmentävää koko tää Pohjois-Korean meno, kun on yhtäkkiä alkanut nyt taas huutelee jälleen kerran. Mä en oikein tiedä, kai nyt haluaa saada itselleen sen maailmanvallan sitten Jenkeiltä ja kun ne noita pommeja paukuttelee tuolla. Ja... Varmaan ihan mahdollista. Niin, ehkä Suomikin joskus on osa Pohjois-Koreaa. Eihän meillä ole kuin tässä meillä on yhteinen naapurimaa. Tää Venäjä. Eihän meillä nyt yhteinen ole. Oha. Siinä on Etelä-Koreakin siinä välissä. Ei, mutta on Venäjän yhteistyö. Etelä-Korea, sehän on siellä, nyt meni väärin. Venäjälläkin on yhteistyö. Etelä-Korea siinä välissä. Eihän ole, se on siellä niemen toisessa päässä. Jep. Joo, mikäs tää seuraava biisi on? Velimies. Joo, Brother Man. Art of Den. No joo. Tuossa on toi William Bellin Private Number, toi biitti. Tai tuhannesti käytetty. Jep, mut silti kuulostaa hyvältä. Aina kuulostaa hyvältä, kun on se biitti. Mut joo, tää oli siis Brother Man, Art of Den. Out my window, I see them in the park again. Sun's gone down, they're fighting in the dark again. All of them are just young children. What is in the heart of them? Yeah, yeah. Out my window, I see them in the park again. Sun's gone down, they're fighting in the dark again. All of them are just young children. What is in the heart of them? The heart of them. A war one for the youth of today. Strong non-believers, constantly out on road looking at eaters. It's standard procedures to jack a man's phone. Ran home to check out the features. Leeches, carved niches in the same street. Supposedly once walked by Jesus. And the weapon is prevalent in and amongst the fighting. Just another pack of villainous youngsters fighting. Underlining the fact that the findings are blinding. Most miss the signs and can't help combining the wrong with the lack of the right thing. Inviting by citing quotes in the writing. Unnourished, even with a can full of nourishment. Needing the back of the hand that spells punishment. Too proud and disallowed by the government. Lost in chaos but try to govern for the fun of it. Out my window I see them in the park again. Sun's gone down, they're fighting in the dark again. All of them are just young children. What is in the heart of them? Yeah, yeah. Out my window I see them in the park again. Sun's gone down, they're fighting in the dark again. All of them are just young children. What is in the heart of them? The heart of them. Certain man out there figure they're bigger, quick to pull trigger, but is it the way? Heard them say that you
could get popped in broad day. That gunman today, nah play, but a life man I play with me. I say this and stay one step ahead of the predators ready to prey. Stray, bullet takes a life away and slay unknown peeps that get left where they lay. No time taken, no doubt or delay. Heat like the weather in May, being seen, done. Never say never, but never again. Who cares and when will it change? I gotta come stronger, no longer the under bitch with new tricks. Flip to tip to top to toe tactics. I'm just a maverick that lacks static. It's just music, so I use it to prove it. Out my window, I see them in the park again. Sun's gone down, they're fighting in the dark again. All of them are just young children. What is in the heart of them? Yeah, yeah. Out my window, I see them in the park again. Sun's gone down, they're fighting in the dark again. All of them are just young children. What is in the heart of them? The heart of them. Whatever is the word of the week. An 8 out of 10 cats are too fucked up to speak. Newspapers leak. Moles hold bone in their cheek. Skeletons out the closet, walk the streets. The Bobby that you're clocking ain't the ones on the beat. Fresh meat, hit delete, follow your feet. Bust up the battleship, but watch for the fleets of hood rats and skeets. From brass clots to blood cleats. Retreat, both wide earth and ocean deep is given to those who creep to hold and keep, along with whatever you manage to reap. In light of the road steep and future bleak. Black and roll, throwing a racket at the umpire. All speak nothing but the slang of the empire. All this may seem a little like a dream, though it's just straight spitting from Rubberman and Chemo. Out my window, I see them in the park again. Sun's gone down, they're fighting in the dark again. All of them are just young children. What is in the heart of them? Yeah, yeah. Out my window, I see them in the park again. Sun's gone down, they're fighting in the dark again. All of them are just young children. What is in the heart of them? The heart of them. Ragaman, Art of Them. Kuultiin siinä. Yes, siinä on aika käytetty biitti, mutta toimii aina. Kyllä, ja kerta kiellon päälle tuli tässä. Joo. Ja äsken katsottiin hauska uutinen, kaikki tietää tän kyllä, tää pyörin joka puolelle, että on myyty heppalasania ja heppaburgereita on nyt saanut ympäri Suomea ja mistä nämä hevoset on tullut yhtäkkiä Lidliin sun muihin, mistä niitä oli nyt vedetty pois, mut Facebookissa näin muuten hyvä, joku oli laittanut siihen, että se ei ilmeisesti tullut tätä seurannut hirveästi, se oli laittanut siihen päivitykseen, että miksi kaikki nyt jauhaa tässä hevosen lihasta? Se on ihan hyvää. No niin, mäkin käläsin aluksi silleen, että no mitäs väli sillä, että jos vetäis stroganoff, että onko se mitä lihaa se on? Niin, kyllä mun mielestä ainakin nuo kaikki metwurstit ihan hyvää, niin. Tai hevosesta tehdä. Mutta mä en tiedä, mulla on kyllä silti siitä lähtien yksi synkkä päivä, kun itse asiassa me nähtiin samaan aikaan tää video. Dead by Horsecock. Tää video oikeesti puhuttaa. Tää video muutti lopullisesti mun käsityksen siitä, miten mä näen hevosen. Se on kyllä, koska tossakin tuli se kuva, hevosen kuva. Ja ekana tää tuli mieleen tää video. Se on hevosen katse. Jäi huhu. Se on niinku, en mä tiedä, siis kun semmonen hevosen kylmä katse, niin voi vaan miettiä, että mitä se hevosen päässäkin liikkuu. Okei, tää itse tapaus, tää Dead by Horsecock. Muuten, jos mietitte koskaan, mistä se DBHC Records nimi tulee, niin tässä on hyvä vinkki siihen. Mut kuitenkin, niin sehän nyt ei ollut varsinaisesti hevosen vika, mutta se hevonen tuomittiin kuolemaan kuitenkin. Aika tylyä mun mielestä. Varmaan oikeudessa on laita kavio heinä päälle. Vannotko? No en tiedä, mut sit tässä oli jotain juttua, että Suomesta lähtis hevosia ihan vittuna jonnekin Italiaan pimeästi, ettei kellekään ilmoitettu. Jep, näitä hevosia, jotka myydään, just omistaja haluaa päästä eroon, nämä myydään niinku teurastettavaksi. Ja ne myydään jotenkin just pimeästi ja sitten ne päätyy ruokakauppoihin, mut en mä tiedä, silleen tulee mulle aika uutinen juttu tän. Mut ehkä jos ne on tolleen pimeästi teurastettu, niin siellä saattaa jotain vitu hevosen shaittia olla siellä vitu sun leivän välissäkin, kun sä pistät siihen metwurstin viipalle. Hyvä, että on tähän mennessä maistunut, niin että antakaa tulla. Niin. Mut en mä kyllä tiedä pidemmän päälle, että ihminen syö jotain hevosen paskaa, niin onko se sit terveydellekään hyvä? Vaikka se on hyvän makuus. Ei se nyt välttämätttä ole hevosen paskaa. Ei muuten, nyt mä en tiedä. Tää ei varsinaisesti liity tähän näin, mut eläimistä ja paskasta puheen ollen. Eilen kävi mun elämän yksi tällaisia
Mun on kerrottava tää nyt oikeesti. Saadaan vähän materiaalia tähän ohjelmaan, kun meillä ei nyt oo kaljaa. Kuitenkin mä kerron. Eilen mä olin mun tyttöystävän luona. Ja siellä on kissa. Mitä? Mä en oo kertonut Antillekaan tätä. Mä kerron teille kuulijoille eka kerran. Niin. Se oli kissa. Sitten mä kattelin, kun se kissa oli tälleen siinä lattialla. Ja se oli silleen istu perseellään niinku ihminen. Ja sit sillä oli jalat tälleen ketaralla. Ja pää siellä haarvelis. Nuo oli ihan täysin. Sitten mä olin, että hei Aatami, hei. Nyt kyllä näyttää aika härskiltä toi touhu. Jospa nyt vähän lopettais. Sitten mä vilkasin. Siellä näkyi sellainen siellä, missä on sen perse. Siellä näkyi sellainen köntti. Niinku jotain eläimen shaittia. Sitten tää mun tyttöystävä oli, no niin, et ei kannetaan se tonne vessaan. Ja sit se piti siitä kiinni tälleen näin. Ja tiedättekö te mihin hommiin mä jouduin? Mä jouduin ottaa vessapaperi, ottamaan siitä kissan paskasta kiinni ja vetämään sitä sieltä sen perseestä veke. Hitto, huhhuh. Mäkään en oo kuullut tätä storya. Mut ei. Tää on ihan tuore tarina. Kokemuksia. Joo. Se kyllä meillä niinku se Aatamin kanssa tää yksi vielä niinku jää rikkoutui tän jälkeen. Kyllä me ollaan aika tight. Niin näköjään. Joo. Et saa koskaan mulle tommoista vielä tehdä. Mä olen tunnettu kuitenkin suht pitkään. Ei oo, mutta Aatamikaan tehtiin tää. Mut jos mennään tuon seuraavan biisin kimppuun. Mennään aika tyhjentäväksi tää materiaali. Joo, eli tää on toi Wu-Tang Clanin RZA ja toi MF Doom, noin räppärit keskenään. Ne on kyllä niinku tämmösen biisin joskus nimeltä Biochemical Equation. En mä tiedä miten se lausutaan. Mut ei, tää oli mun mielestä ihan jees. Kuunnelkaa. Tempted by the sins of life, the pleasures of lust, the wild imaginings that you can't discuss. Oh, the flesh is weak, it's the struggle for peace. It's a daily conflict between man and beast. We strive for God and a better tomorrow, still suffering from the unforgettable sorrow. Repent from thy sins, son, and walk ye straight. Stop talking all that trash, boy, and walk ye straight. Inflicted by the pressures of life at every vital point. Still, I wouldn't give a oint or flinch an inch or pinch a pinch off the pie or ever try your winch. Confronted by the devil himself and stay strong. You think you could take the king, now meet Kong. Strong as the base of a mountain, there's no counting how many MCs have sprung from our fountain. 50,000-year process to make this combination. I'm not giving mine away to Satan, although I know that he's awaiting to get a hold of my biochemical equation. I'ma slip him, son. I'ma dip him, son. When I catch the drop on him, I'ma clip him, son. 50,000-year process to make this combination. 99 elements, biochemical manifestation. I'm not giving mine away to Satan, although I know that he's awaiting. I'ma slip him, son. I'ma dip him, son. When I catch the drop on him, I'ma clip him, son. Straight to the head with the pet rock. At least till I can get from out this booth, it's like a sweatbox. Trade a few bars of head nodding, throw us a stack. Pay a minute, sold up like thread and bobbin bonus pack. Invest in the first B-boy kid show. Live off Skid Row with Jive talking Negroes. He wear his beard like a freshly haired grizzly and kept his appearances exquisitely rare. Where is he? Busy in your backyard or on your front porch, or standing in the corner of the club with the blunt torched. It's off. They say he rhyme like he's starving and sold odds and bodkins to old gods and goblins. Valley, a just a pest and your worst best friend who mend and rip space-time fabric like polyester blend. Not a hobby for no knobby, need less for men or sloppy like the rest of them, then probably need estrogen. Yo, drunk or sober, son, don't lose your composure. Shimmy off the ribby, mixed with Henny, Moet Dimmy, underneath the passenger seat. Son, tuck the semi-Israeli issue, automatic black pistol. The cop with the flashlight chew gum as he whistled. Tapped on the glass, roll it down fast. License registration, address to your lab. Name and insurance, the reason why I pulled you over, cause the way you was swerving, sir, you can't be sober. Have you been drinking? Breathe into the breathalyzer. Get out the car, please. Follow this exercise, sir. Put one finger on your nose. Now from hill to toe, walking in straight line, 10 paces down the road.
My homeboy Kato used to do the mashed potato with cartwheel and then spin out like a tornado. They used to chase her, right? But son, he will always shake her. To come and pump bowls and make beats inside my basement. Talk us over, never lose your composure. Stress on the brain cause pain and stomach ulcers. If you can't understand, then come closer. You civilize or uncivilized, at least supposed to. Talk us over, never lose your composure. Mic in your hand, black man stand as a soldier. Stress on the brain cause pain and stomach ulcers. If you can't understand, then come closer. Eli siinä oli RZA ja MF Doom, Biochemical Equation. Nyt taas mennään aikana. Mä veikkaan, että tolleen lausutaan kyllä. Jotain tommoista. Ja jatketaan villien uutisten maailmassa. Jep, eli nyt mennään vähän tähän Amerikan asepolitiikan pariin. Tää kaikki kohahtaa nyt kotona. Jes, tää on se, mistä tykkää puhua, koska täältä tulee aina uusia viisaita näkökulmia. Siis jenkeistä näiden aseiden suhteen. Se on joka toisella on aseet. Ja silloin kun oli viimeksi kouluampuminen, ne rupes kehittämään luodikestäviä jotain reppuja sun muita. Ja sitten tää NRA, tää kivääriyhdistys, niiden ehdotus tähän oli, että kaikilla pitäisi sit olla aseet, kaikilla koululaisillekin. Niin, että se oli jotain, että pahan kiväärimiehen tappaa vaan hyvä kiväärimies. Mutta entä sit kun kiväärimies tulee kouluun? Kaikilla on kiväärit, ne rupeaa ampua toisiaan. Mistä se poliisi, joka sinne keskelle kävelee, tunnistaa kuka sen metakaan aloitti? Kaikki myllyttää siihen oma pyssynsä kanssa. Mä en tiedä, onko se sit ideana vähän enemmän tällainen niinku vigilante, että sä oot niinku kaikki oman käden oikeus ja tämmönen pieni anarkia, että se on taas villilännen menoa. Jep, takas 1800-luvulle saman tien. Jep, tää oli tää laki, nehän paljon viittasi Amerikan perustuslaki, joka kirjoitti joskus, taisi olla vuonna 1785, että sinne vähän respektiä siihen suuntaan ne heitti, mutta kyllä se maailma on vähän muuttunut siitä. Kyllä se varmaan toivottavasti on 300 vuodessa, 200 vuodessa muuttunut. Joo, mutta siis tää, niin Amerikan varapresidentti tää Joe Biden ehdotti, että no ostakaa haulikko, että se on niinku, se on se juttu, että nyt nämä sarjatuliaseet saa mennä, mutta haulikko. Se on tarpeeksi tehokas. No on se kyllä varmaan pamauttaa aika hyvin. No se jotain sanoi tossa, että mitä se oli se vaimollekin? Se sanoi, että vaimollekin sanonut, että jos joku tulee uhkaamaan, niin ota haulikko ja pamauta pari kertaa. Mut en mä tiedä, mun mielestä tässä niinku silleen loppujen lopuksi, että tää Bidenkin seisoo Obaman takana, joka kieltää näitä, mutta silleen, että kielletään, että kun sarjatuliaseet Jenkeistä, niin ei niiden suhtautuminen aseisiin muutu niinku millään tavalla kuitenkaan, että kyllä ne silti liputtaa täysin niiden puolesta. Se on sama mikä ase se on. Kuitenkin saman asian ajaa. Joo. Mitä meillä on seuraavaksi? Seuraavaksi tulee itse asiassa vähän saman linjalla kuin toi äsken, että siinäkin on Wu-Tang Clanin jätkiä äänessä, että se on The U-God, tuo uusimman jäsenen soololevy, tommonen biisi kuin God is Love, sit siinä on fiittaina taitaa olla toi jotain vittu Killer Priest, Cappadonna, näitä vähän vähemmän tunnettuja Wu-Tang jätkiä, mut se oli mun mielestä ihan hyvä biisi. Siinä oli tommoset semi-chipmunk-taustat, jos puhuttiin viime jaksossakin. Check it out. That's one is hey yo, I grab flows and throw 'em with a twist of the wrist. I throw one inside your house like a Christmas gift. I'm the reason why these MCs be changing their flow. Cause every time I spit mine, they can't get no dough. Now y'all rappers pay attention, y'all don't know what it is. You just tearing the blocks down and shooting at kids. You're not a thug to me, Nana, yeah, I know your type. You just wild to yourself, you're not wild in the club. You with your boys all the time like a homo thug. You ain't never with the honeys, you don't get no love. You make music for these assholes that be on the block. I make music for the world just to bring up my stocks. Come on, y'all really know what it do. I drop jewels in your head like it's Prel shampoo. Martin Luther King and Malcolm X, Dawn and Baby, you spit the gospel in our rap. Take brothers to church, y'all taught them to sell crack, but we show them they worth. Wu-Tang music, this is how it's supposed to sound. Y'all keep picking up the hood while you putting us down. God is love. Come on, y'all. Come on, God is love. Everybody say God is love. Come on, y'all, say God is love. God is love, love, God is love, love. Gotta change my ways,
My mother warned me, calmly I speak, time to air my dirty laundry. Angels that guard my body, Lord, I'm sorry. Lord, I'm sorry for the things I did. It's strange out here, we bang out here. Killers, drug dealers, they hang out there. Cold stairs, we don't care, we braid out here. Lord, they hate out there, and the jakes out rare. Got plans to escape, they fake out here. Yeah, the snakes out here, full of lies and deceit. Yeah, they take out here. Son died on his feet, son cried in his sleep. Can't forget his past. He lost a glass ring just to flip some cash. He cried on the visit, his daughter kissed the glass. I need your blessings, but I missed the mass. I changed my ways, gotta shift the math. I picked my path, my wrongs is right. I used to hustle to the morning light. Then I found out, son, that there's more to life. Stay focused indeed, my songs is tight. And survival of the fittest with all my might. Got my legs and my brain and all my sight. No more grief, and my teeth is white. And I never give up, and I keep the light. Come on, God is love. Everybody say God is love. Come on, y'all, say God is love. God is love, love, God is love, love. Come on, God is love. Everybody say God is love. Come on, y'all, say God is love. God is love, love, God is love, love. Hearses, pastors, limos, casting stained glass windows, pews, pools for baptism, views of black victims I snooze. Catch visions of a beautiful world, no funerals, God's musical, unusual pearls. Then, after his judgment, and after the blood rinse off her body and soul, we like Marcus Garvey in the Guardian's Road. Then I wake from the sound of organs, the sound of families mourning, falling, grabbing his coffin. Will he fall or carried by the Lord wings? Absorbing all the evil that we do is the youth, so we teach him the truth. You teach him to shoot. Eve ate at my fruit, then she ate at my loot. Now we pitch on the stoop till we rich in the coop. To someone snitch, you're found stiff in your boots. You need lessons, brothers. Well, I predicted the booth. Proverbs is true, so who y'all listening to? Come on, God is love. Everybody say God is love. Come on, y'all, say God is love. God is love, love, God is love, love. God is love. Everybody say God is love. Come on, y'all, say God is love. God is love, love, God is love, love. Eli se oli You Godin God is Love. Se oli ihan uskonnoista riippumatta, se oli kyllä aika tiukka biisi. En mä tiedä noista striimeistä, niitä ei jaksanut hirveästi seurata, mutta biitti oli vitun kermanen. Kyllä, me tuossa aiemmin puhuttiin vähän tästä, kun nyt on ensimmäinen Hyvät nousut selvinpäin. Niin tuli vähän puhetta siitä, että musatyyli on paljon enemmän tämmönen chillia, enemmän räppiä, vähemmän semmoista diskoteekis, menoa jalka vibädä. Joo, ei se kyllä, nyt ei oo sellaista, ei oo ihan samanlaista tällaista nousujohtosta, tää on vähän tällaista laid back. Yep. Eli niinku tää ehkä sopeutuu paremmin, jos te kuuntelette tätä aamusia ja kaikkea tommosta. Ei ehkä tää ei oo ihan se dokausjakso, mutta kuitenkin. Ottakaa siihen vaikka 2 tai 3. Joo, ne on varmaan siihen hyviä. Niin, lisää uutisten pariin. Me löydettiin täältä tällainen, että on listattu brittimiehet. Nämä kaikki kinkerit sieltä saarivaltiosta on listannut 10 epäseksikkäintä Hollywood-tähteä. Ja niin mä ajattelin, että jos me niinku yksi kerralla otettaisiin jokainen näistä esille ja vähän heittäisiin omaa kommenttia, että minkäs näköinen lyyli on kyseessä. Niin, tässä on nyt listattu, että Kristen Stewart on ensimmäinen. Ja siellä sen perästä tulee Sarah Jessica Parker heti 2. Mitäs toi Kristen Stewart? Onko se joskus listattu niinku johonkin niinku seksikkäiden listalle? No en mä tiedä. Kai se on niin varmaan Twilight huumassa jengi listannossa. Niin, en mä tiedä. Kai se ihan tommonen normin näköinen. Mut sillä vaan se on aika hyvä toi se ilme, mikä sillä koko aika päältä. Niin, et vähän tommonen laga. Se on kyllä vähän sellaiset ehkä pienet pajarit, mitä näyttää vähän siltä aina. Mut en mä tiedä, ei mulla nyt varsinaisesti, ei se mikään ihan rumakaan muijaa, mutta ei se nyt ihan kyllä. Ei se saa sitä viisaria vaan lähtää ihan. Entäs sitten, mitä sanot Sarah Jessica Parker, vanha sinkkuelämää täti? No kyllä mä sanoin, että vaikka tätä muijaa pidetään, kun on semmoisen muoti-ikoni ja näin, mut... Voi se muoti-ikoni olla. Joo, mut South Parkissa hyvin sanottiin, että tää näyttää ihan joltain, tietsä, mikä ne sanoo?
kun siellä on silmät sille ihan sikalähellä toisiaan, ne on sellaiset pienet tihrut. Sellaiset ihan kuin, no mä voisin Davisesta, on semmoset 2 kissan perseen reikää, on ne silmät. Ja ne on tosi lähellä toisiaan. Niin kyllä se tulee vähän sellainen hevosviba siitä. Vähän sellainen. Kyllä. Ja siihen edellisenkin uutiseen viitaten, niin vähän. Ne hevosia palaa, mennään vaan niin, läsärit viuhuu tässä jaksossa. Joo, ei tule positiivisia viboja hevosnaamoista. Sitten tulee Wild Card. Lindsay Lohan. Tää on kyllä hurja tapaus, kun se koko ajan noissa rehabeissä ravaa. Mut hei, kerros nyt kansalle totuus. On toi siis hyvän näköinen nainen, mutta tää on aika hurjaa, mitä se on nykyään ruvennut jotain botoksia ja kaikkea. Sitten kun se aina jossain, niin näkyy aina lehtikuvat, jotain mugshotteja sun muita. Niin kyllä alkaa näyttää vähän tommoset Hollywoodin kääntöpuolia alkaa tulee pikkuhiljaa ilmi. Mut en mä tiedä, siinä Machete-leffassa, niin siinä se oli aika she down and willing to do whatever. No niin. Niin kyllä se siinä oli ihan jees. Jep. Sitten on Dennis Richards, joka ei todellakaan kuulu tälle listalle. Se on kyllä aika ihme, että se on tänne listalle. Siinä on hullu mylky. Se on vähän kyllä tuli puun takaa, mutta en mä tiedä, ehkä brittimiehet on tätä mieltä. Nee. Niin, en mä tiedä. Sitten on, mikä Kirsten Dunst. Missä leffoista on? No, on se Spider-Man muija. Ai niin se. Se kyllä näyttää jotain ihme toimittaa, että se muija. Semmonen... Ei nyt ihan... Ei se nyt ihan munkaan iske kyllä. Ei. Misha Barton. Sitten on Misha Barton eli Ose Marissa. Joo, niin joo. Mä en kyllä tiedä minkä näköinen se nykyään on. Siitä Osesta on 10 siitäkin oli jotain juttu, että se on aika vielä hoikastunut. En tiedä, mutta... Siitä ei kyllä varmaan hirveästi mitään ole jäljellä, jos se siitä no niin, sitä mäkin mietin. Hilary Swank. Tää on hyvä. Teidän on pakko katsoa Officea. Mä toivon, että mä muistan oikein, että se oli Hilary Swank, joka ulkonäössä ne... Eikö tää ole se Million Dollar Baby? Joo, just. Se on... Siinä ne väittelee, siinä on 2 koulukuntaa. Toinen sanoo, että on kuuma, toinen sanoo, että ei ole kuuma. Kattokaa se jakso, se on ihan mahtava, mutta mun täytyisi mennä sinne puolelle, missä sanotaan, että ei ole. Ei se kyllä, ei ole mitkään $1 000 kasvot sillä. Tämähän oli siinä kanssa se Boys Don't Cry-lefpas, missä se jotain transua, jotain miestä tai tai naista. Mä en nyt tiedä, miksi se nyt luetellaan, mutta kuitenkin. Peukku alas. Ja sitten Lucy Liu. Tääkin vähän ihme silleen, että mitä tää on tänne päätänyt sinänsä. Tietysti, kun muun ei noin aasialaiset muijat niin hirveästi iske. Mä en oikein mun mielestä näyttää kaikki aika samalta. Niin. Ei se nyt mikään rumani mun mielestä. Niin. Ihan peruskinukki. Jos te päästään Uma Thurmaniin. Mä en kyllä tohon, sano sä jotain, mä en tohon keksiä. Mä en oikein osaa sanoa, aika tommonen niinku normaalin näköinen silleen, mikä... Kyllä oli Pulp Fictionissa oli ihan hyvän näköinen, mutta en mä sit tiedä. Sekin vähän... Nää. No niin. Sitten tää nimi, mitä kumpikaan ei tiennyt. Mut me googlattiin tää näin. Tilda Swinton. Voiks joku kertoa missä leffas tää, missä niinku... Mäkään en muista. On tää varmaan näyttää. Hollywood. Mut siis... Tää on kyllä ihan oikeutetusti tällä listalla, että tää ei oo mikään seksikäs muija. En tiedä. Mä en tiedä, ketkä tosta voi niinku tykätä. No ehkä sen takia se on päätynyt tähän listaan. Niin, varmaan siksi. Mut se oli siinä meidän kattaus top 10 rumimmat Hollywood-starat. Kaikki ei ehkä ansainnut paikkaansa, mutta toiset taas kyllä ansaitsi siellä listalla paikkansa. Ainakin. No tää oli näkemys brittinäkökulmasta. Ja meillä oli sitten tää suomalainen näkökulma. Niin. Mut joo. Seuraavan biisin pariin. Meillä on kyseessä Hyvät nousut klassikko. Hyvät nousut klassikko. Elikkä Pete Rock, It's a Love Thing. Feet Seal Smooth ja joku Denage. Basin. I love it.
smile, that style, that drives men wild. That ring could have Big Daddy walk you down the aisle proper. You a showstopper, girl a jaw dropper. I can see me leaving Susan, bringing home to mama. What you looking at is purebred stallion. I'm slaying it, you really care to know who's jaying it. Oh, how lucky are we? Catch you coming out the shower and I'm right there to wipe down your body. Spread that scented lotion all around your curves. Anything you want, all she deserves. Baby, calm your nerves, make this work. The only thing you fear in life is being hurt, but I'm here to protect you. Thought otherwise, I'm here to correct you. You can trust me. You and I it's bona fide. So deep. I got your back. We in this for life. You and I we the truth. I'm by your side, baby. It's a love thing, baby. You and I, that's a hot couple. Put us both in the same club. Now you asking nothing but trouble. Watch him jumping out of red labels. Got my woman and the girlfriends dancing on the tables. Shut down the joint. Me, I'm just laid back and all, surrounded by the gangsters, puffing on a cigar. Baddest chick in the world, keep drink. Yes, the hottest chick on the planet, keep a ranked up. The question is, can you top that, homie? You could probably pull something close, but stop that, homie? Not even. Couldn't have that even if I stopped breathing. Don't hope for that, my ghost to be poking us still. Read my will. My boys get it all, no gimmicks, but I'm here to let you know my jump off is off limits. Life and love, you're made for a thug. Once I settle in, you made me a gentleman. You and I it's bona fide. So deep. I got you back. We in this for life. We the truth. I'm by your side, baby. It's a love thing, baby. Toe game is crazy. Diamonds on stilettos. Travel through these ghettos. Drop the top. Let them see what I'm working with. Came to win. How the dawn keeps the fawn, the blowing the wind. Her aura is magnetic. That attracts loot. She look Wall Street. Briefcase, pinstripe suit. Your hair up in a bun. Spectacles on her nose. Any deal she makes, my business grows. They say a woman's never satisfied till she had me. To fill it to her heart's content is my blessing. God gave you to me. And words can't describe what you do for me. Your CL is love me or love me not. When no one can match this chemistry we got. Why they all call you CL's wife? Cause all we got is each other, a bond for life. It's bona fide. So deep. I got your back. We in this for life. We the truth. I'm by your side, baby. It's a love thing, baby. It's a love thing, baby. Yeah. Show. Cause I got you, babe. I love you, babe. Say that it's a love thing, yeah. It's a love thing, yeah. It's a love thing, baby. You and I on fire. Playing the way I feel inside. So deep. I got your back. We in this for life. We in this for life. You and I on fire. We the truth. I'm by your side, baby. It's a love thing, baby. Siinä oli Beat Rock. It's a Love Thing, Beat. CL Smooth ja Dinage. Eli pikkasen avattiin lisää näitä hyvät nousut, klassikot, näitä arkistoja. Näitä tulee kyllä vielä ohjelmien mittaan vaikka kuinka monta vielä tässä. Mutta nämä on näitä harvoja valittuja, jotka on innottanut tämän ohjelman tekemiseen. Kyllä. Sitten oli hauska uutinen vanhasta funk-äijästä, legendasta. Sly Stone. Mitä onkaan käynyt Slylle? Sly Stone tunnetaan tuosta Sly and the Family Stone funk-yhtiöstä, joka oli joskus 70-luvun käynnissä. Tiukka bändi oli. Nyt on kuitenkin Sly kuvattu sen kotina toimivan asuntoauton edessä. Tuossa on kuva, missä luki jotain lehteä, sillä kun ruskea haalari päällä ja muutenkin näyttää olevan ihan... Ei mitään ihan rento meno, mutta... Ei se nyt semmoista funkin 70-luvun kirkkaanta löydy mistään tosta. Ei, äijä kuulemma myynyt kaikki tekijäoikeudensa jollekin managerille, mutta
Eipä sitä rahaa näytä hirveästi jääneen. Niin mä tiedän, menettiinkö se ne jotenkin vai myikö se, mitä sille kävi sit loppujen lopuksi. Kyllä sillä paksu sormus oli sormessa kuitenkin, että joku pesämuna löytyi. Oliko? Joo, niin onkin, että tuossa on tommoset ihan niinku tuossa talonmiehen haalarit ja sitten tällainen hirveä blingi tuossa sormessa ja sitten tommonen vähän cherry curl afro päässä ja hirveä siili. Jep. Et kyllä se niinku jotenkin vielä tyyliään yrittää pitää yllä, mut en mä nyt tiedä, onks tää sit ihan jeeset. Tämähän lopetti tää äijä ton musankin tekemisen joskus 80-luvun lopulla, kun ei vaan enää kiinnostanut. Et vähän omituinen äijä kyllä mun mielestä. No mut Sly and the Family Stone on silti kova bändi, että me kyllä aiotaan vielä varmaan hyvissä nousuissa soittaa niitä biisejä. Varmasti. Mut en kyllä usko, että enää kovin timanttista tavaraa tulee täältä jätkältä. Joo, tuossa oli uutinen 2007 Poria, että siellä oli ollut ja ei ollut kuulemma mitään häppäisen näköistä esiintymistä kaverin. Se oli jo vaan keikkunut kuin mikä funk roomis, niin kuin sitä sanottiin tuossa lavalla ja ei niinku mitään. Ja 5 minuuttia oli lavalla, jos mä tulee kohta takas ja ei se vissiin sit tullut. No niin kuin kävi vuonna 89, ei vaan kiinnostanut enää. Niin, no ei kyllä vissiin yleisökään jäänyt hirveästi kaipaamaan sen esityksen perusteelle. Mutta joo, se Sly Stoneista. Sitten meillä on vielä 2 biisiä tulossa. Ja seuraava biisi on, mä valitsin tätä tähän listaan. Mä löysin tän näistä Yle-teeman näistä rutikuivista ohjelmista. Kuinka disko syntyi Euroopassa? Jep, että siinä oli kyllä just näin sanottuja suomalaisia asiantuntijoita. No anyway, siinä näytti kuitenkin tämmöistä keikkaa Finlandia-talolta, kun Gloria Gaynor, kaikki tietää se First I was afraid, I was afraid to survive. Anyway, se biisi, se laulaa sen, mutta tää on eri biisi. Tän biisin nimi on Reach Out, I'll Be There. Se soitti sen Finlandia-talolla ja me soitetaan nyt se tässä meidän ohjelmassa. Tää on hyvä biisi. Check it out. Well,
Eli siinä oli Gloria Gaynor, Reach Out, I'll Be There. Kyllä me päästiin kuitenkin vahvoihin, hyviin nousuihin tähän loppupuoleen ohjelmaa vielä. Joo, pikkuhiljaa vaikka. Ollut vähän laid back. Oli pakko kuitenkin piipahtaa se 70-luvulla ja hakea pieni tujaus sitä diskohilettä tänne. Ohjelma rupeaa olemaan loppuillaan, että mä en tiedä milloinkohan tulee seuraava jakso, en tiedä onks. Ehkä saattaa lauantaina, jos en tiedä vielä. Niin, saa nähdä. Jos aikataulut mätsää, niin sitten. Mutta ei, tää saattaa myös olla tämän viikon jakso. Että varautukaa siihen. Jep. Mutta. Mitäköhän? Onks tässä nyt se ihmeemmin? Mitä sen pidemmittä puheitta. Lähdetään viimeisen biisin pariin. Muistakaa seurata ohjelmaa. Ja katsoa vanhat jaksot, jos et oo kuunnellut. Niin. Tässä on seuraavaksi ranskalainen DJ, ylläri ranskalainen. Hän tekee pilvin pimeä, mutta tää erottuu edukseen Breakbot biisillä Fantasy feat. Rhapsody. Mä muistan mikä se oli. Joku semmoinen. Oli äsken vielä, nyt katso sieltäisi. Rhapsody.